Aalo. Syntynyt joulukuussa 2011. Mutta tuntuu, oliko oma koira vai? Kyllä se on. Just joo. Sellainen, mitä odotti. Tekin haluaa modistaa. No niin. Siellä meni tuttuja. Vai sitten joo. Kaikki käy. Kaikki käy. Niinpäin. Katsotaan kohta kohdalta, mitä me nähtiin tässä Delissä tänään. Laukausten suhteen siellä näkyy siihen ensimmäiseen laukaukseen se pieni reagointi. Toiseen se sitten ei reagoi enää. Eli se merkitään tänne kohtaan laukauskokematon 2+. Luoksepäästävyys. Se on hyvän tahtoinen luoksepäästävä avoin. Avoin ihan kaikissa tilanteissa sallii näistä puolustunhan testauksessakin ja seinässä koskee, että ei ole mitään sen suhteen. Kovuus, miten se muistaa ikävät asiat? Erikoiskokeena on tietysti toi haalari, arvioidaan läpi testin. Se jää niitä hieman muistelemaan. Näkyy vähän tuossa tynnyrilläkin, että jänskättää. Mutta menee sitten kuitenkin katsomaan, että se on tänään +1 hieman pehmeä. Temperamentti, se huomiokyvyn nopeus reaktioiden, miten se keskittyy, fokusoi asioihin. Sillä on semmoista näkyy täällä, että se kerkee säätää ja tehdä kaiken näköistä. Ja tavallaan se keskittyminen niin kuin häröilee niin se menee tänne +1 erittäin vilkas. Hermorakenne, miten se hermosto kuormittuu testin aikana. Osittain myös on siellä hermopuolella semmoista, että näkyy niitä hermostuneita pyrkimyksiä, eli se menee tänään tähän +1 hermostuneen pyrkimyksiin. Et sitä alkaa vähän hermostuttaa nää, kun tässä vaan tulee näitä asioita ja se pyrkii jo testin lopussa, se pyrkii niin kuin se haluisi pois tästä tilanteesta. Varsinkin tuossa, kun mennään ampumisiin, niin näkyy hyvin se, että se ajatteli, että pääsee täältä pois. Niin. Puolustushalu. Mitä se puolustaa sitä teidän laumaa? Oli erikoiskokeena tuolla toinen tuomari hyökkäsi kontin takaa. Se jättää sen puolustamiseen kyllä isännälle tällä kertaa ja toteaa, että hoida sinä homma. Eli se on tänään -1 haluton. Terävyys, miten aggressiivisesti puolustaa itseään. Oli erikoiskokeena toi seinä. Se siinä rauhoitteli mua ja sitten kenen takapuolelle. Ja ei siellä näkynyt tänään minkäänlaista aggressiivisuutta, minkäännäköistä terävyysreaktiota. Eli se on +1 koira, joka ei osata lainkaan terävyyttä. Toimintakyky. Miten se ratkoo näitä meidän järjestämiä testejä täällä, testin osioita täällä ja mikä on sen koiran rohkeus. Se kelkalla nyt sen ihan vielä hyvin varovaisesti niin kuin ratkaisee, mutta pimeässä näkyy hyvin just, että sillä on siellä rohkeuspuolella puutteita ja se jää tänään tuohon -1 pieneen. Se näkyy vähän kautta linjan, tietysti heijastuu näissä muissakin osioissa. Miinusta tuli tosiaan toimintakyvystä, puolustushalusta, yhteensä se 16, pluspisteitä saatiin 124 ja sitten kun ynnäillään, niin loppupisteeksi tulee 108 pistettä. Ei.